Vähän sairasta, että tässä menee vittu ikä ja terveys. Okei. Mä pistän vielä tähänkin petrolin. Okei, valmis. Voisihan sen pistää tietysti. Mut tuleeks noi edes meidän kimppuun? Kyllä ne varmaan, jos ne akruttaa, niin... Noni. Jos ne vetää tohon noin niinku... palumuurille ja sitten niinku... Hello. Ehkä ne vaan haluaa kaupata jotain. Hello? Hello? Bloody tongue of Jeppa. Okei, ne haluaa jutella. You are welcome in the sacred hunt. Okei. Okay. Before the before, Jebel Saab reigned over all the earth. Over all beasts, including humankind. All predators and prey worshipped him and spoke the same language. Even now, separated by 10,000 tongues, even now, when the corruption of civilization peaks, the god of all beasts walks among us. Sometimes as a man, sometimes as an animal. And you will know him by eyes that burn like yellow coals in the dark. The smartest of animals who remember the beginning of all things still worship him, as do the men and women who still feel the primal fever, the quickened heart, the blood-soaked drum of the hunt. Animal and human, they are descendants of Jebel Saab's loins. The flesh remembers, the blood illuminates. The hunt is Jebel Saab's most sacred sacrament. We hunt for his glory. In this time of the gathering, we hunt to be his next chosen. Perhaps you have already faced the ferocity of Jebel Saab's chosen. Those most devoted to his hunt lope in the darkness after the horizon has devoured the sun. Far from the blasphemy of civilization's walls, slay these chosen for the trophies that will buy you his favor. Search the lands for his champions three. The mammoth guarding a frozen temple, the rhino in the shadow of a sea vessel locked in the sand, and the panther on the shores to the east. Each champion a vicious paragon of its kind. Okei, eli kolme. Another pilgrim enters the savage garden. Description. Eli kolme championia pitäisi tuhota. Of your mind. The lord of all beasts etched it into the mind of your ancestors' ancestors. You may awaken this knowledge by partaking of our sacrament. Eat the flesh of remembrance, and knowledge of our religion will blossom in your skull and ribcage. Predator or prey, this scripture of Jebel Saab already resides in the meat of your mind. The lord of all beasts etched it into the minds. This, you may awaken this knowledge by partaking of our sacrament. Eat the flesh of remembrance and knowledge of our religion. Onko me nyt se huntissa vai ei? Mun mielestä me ollaan nyt huntissa. No, kun mä sain sitä, jotain. Että leave, ja sit mä painoin uudestaan, että join, mutta nyt tässä mä vaihtoin, että join. Joo. Hmm. Ei, no niin, nyt sä et päivit. Okei, no niin. Okei. Tässä on kylä. Joo. Ja... Puhu tolle naiselle.
Okei, okay. Mikä, mistä se näistä? I wish to... Mikä se on? Mä kuulen nyt ihan sellaista puhetta, niin kuin joku NPC puhuisi. Niin tuleekohan se jonkun mikistä? Voi olla. Miten tälle pitää siis? Miten tästä saa sen tehtävän? Vai siis juttele sille näistä kaikista asioista. Sun täytyy aina painaa, että tell me more. Niin, sellainen adventure game dialogi, että käyt vaan kaikki keskustelut läpi. Huomaatko, mitä mä tein hahmolla? Joo. Värjäsit vähän. Joo, ja mä löysin kaulakoru. Joo. Siistii. Onks toi tommonen, mikä Konanilla on? Mä en tiedä, mut se hehkuu, niin aivan se hehkuu. Kiekuvat on hyviä. Sopii korviksen kanssa. Eli mitä se sanoi teille noista noin niin... mitä pitäis metsästää? Ainakin joku kylmän paikan mammutti. Rhino jossain, ja mä en muista mikä se kolmas oli. Mennäänkö suoraan bossille? Suoraan bossille sitten väliä. Eli Deni on toi meidän vasemmalla puolella, tai pohjoissa oleva tommonen paikka, missä on niinku... ne on kaikki vihamielisiä? Varmaan joo. Siis toi tyyppi, joka tossa toisella puolella on tota... Vittu, mä halusin niitä tappaa tommosen ison käärmeen, mutta näin tappaa mut eikä. Joo, tossa valon se teille toisella puolella on se toinen ihmisyö. Ai niin, niin, mulla ei muuten petrollia, pitää ehkä listiä niin, joku niin, otus. Sehän puhuu, että sen joku veli tai joku tämmönen on... Oli meistä tuolla just, tuolla. Okei. Okay. Pelissä, ja se pitäisi tappaa. Ja sitten se vasemmalla... Tuota näette tuommoisen kivan paikan kanssa, niin... Ja vasemmalla näette... Tuolla ylhäällä, jos näette tuon tuommoisen... Siinä on semmoinen alttari, missä voi... Se on siis tota noin tuo... Nimeltään tuo... Mikäs se nyt nimi olikas sitten? Se on semmoinen niinku... Ei skelos, mutta joku samantyyppinen semmoinen, missä pystyy... Jotain rituaaleja suorittamaan. Mä en vaan tiedä oikein, että minkälaisia. Ok. Hyvä muistaa. Kyllä. Täällä muuten tulee jano. Joo. Tää löytää pian vettä. Kappas mulle täällä edes leirinuotiota. Eikö, mihin te menitte? Eteenpäin. Tänne päin. Siitä suoraan itään. Itään. Eli ei sinne päin. Siellä. Seuraat kuolleita varaaneja, niin se on silleen okay. Niinku dead giveaway. Joo, ruumiita vaan. Joo, se on. Kato nyt. Eiks nää on siististi 5 metrin välein nää ruumit? On. Tässä on vaan tämmönen, että tehdään niinku... Tuli vana seuraa joukkoamme mahtavaa. Ah, teräsbetonia. Laitatteko sitten muuten histamiinin minne? Mä en koskenut. Mä jätin histamiinin vaan siihen ulkopuolelle. Se on siitä, voit hakea. Okei. Okay. Se on sun heppa, niin en mä koskenut häneen. Okei. Okay. Okei, okay, mä en oo aikaisemmin ollut täällä Weaving Ruin. Se on lähellä sitä alttaria. Mitä vittuja noi on tuo kaukana? Rocknoseja. Eikö sä ennen nähnyt Rocknoseja? On se nähnyt, mutta se ei ole noita punaisia. Yöllä. Niin. Mä oon aina vaan vihreä silmän sijoituksi. Tohtori on fiksu. Miten sä teet niistä siemeniä muuten? Laitat aloa veraa siihen kuivaajaan. Ahaa, okei. Okay. Sounds like it. Eli sä häviät niinku 2, mut sä voitat 4. No joo, sä saat 2 vielä sitten. Niin, elikkä siis jos tekee tommosen kierroksen, niin saa 2 lisää. Joo. Niin. Mikä tällä on?
Salaseo Instructors. Joo, se on se. Se oli se yksi jahti. No hostailija tää porukka täällä on. Joku, että tier complete. Se on varmaan sun challenge. Joku pätepäs, että ei voi mitään semmoista. Onks sul niitä challengeja? Niitä just varmaan. Ne näyttäis olevan muuttunut nekin. Flippe, meille tulee kimppuu porukka. Dancer, Dancer kolmonen. No ei oo enää. Katot sin tänne alas, niin sä luultavasti näet paremmin kuin meikäläiset. Missä te ootte nyt? Black Galleonilla. Laivan juuressa. Okei. Okay. Joo, mä oon täällä ne. Mä oon äkkiä käymässä baseissa heittämässä, kun mä sain mitä se sanoo, ihmisestä. Tohtori, sitä? Mitä se väittää? Niin, no tässä on aika paljon dialogia, se kaikki taitaa olla yhdessä tommosessa. Joo, se kertoo jossain kohtaa niistä kolmesta. Löyty. Joo. Löyty. Me ollaan juostu sitä ohi sillä pari kertaa. Oottakaa ihan pikkusekka, mä tuun sinne kohta. Pystyttekö te siirtää mut sinne? Ei, jees. Voiko pistää... Voiko pistää luren vai onko tässä vielä jotain? Odota, mä feilasin. Oota hetki, Rami. Onko sä henkit Petrolli? Onko kaikki valmiina? Okei. Okay. Joo. Ei, ihan vielä. Ihan vielä. Joo. Okei, okay, valmiina. Joo. Jep. Elikkä... Tästä on tämmönen kiva tämmönen näin kebabbiannos. Kato, siinähän tulee. Joo. Noniin. Ei, se oli se Raino. Okay. Se on mun perässä. Sä laitat sen. Tähän jätit sen luren. Se on ihan hyvä pointti. Onpas sillä muuten. Kattokaapa, se ei mene alaspäin ollenkaan toi. Helppoa. Tulee mieleen se meidän Valheimin kolmosbossi. Siege weaponit vois olla aika hyviä tätä vastaan. Two hours later. Jahas, no niin. Okei. Mitäs? Mitä ne? Niin, Google antoi vastauksen. No. No. No tota, sehän se nainen sanoo meille, että ottakaa vaatteet pois ja pistäkää warpaintit päälle. Mulla on warpaintit. Mullakin taitaa olla warpaintteja. Siis se jeppasakin warpaintti ja sitten armori pois. Mulla on heavy armor. Mä tulla joku tietty. Mulla ei ollut varaa ostaa mitään. Niin, ne pitäis sostaa sieltä. Niin, ne hampailla. Pitäisikö meidän käydä, mennä sinne käymään ja summanata? Ai niin, täällä ottaa sitten alusta. Mä ostin tätä jokutta. Challengeri, joo. Mä poistin hatun, niin nyt mä oon challengeri. Okei, pieni hetki, mä pistän... Mulla äiti soittaa, niin mä pistän itteni kun täällä, mutta mä lyön tässä. Sä puhut äidille ja lyöt samaan aikaan. Joo. Tää on ihan söpö. Okei, nyt sillä lähtee helaa. Tuun lyöneistä siis. Komando näet. Mäkin oon kommandona. Lähteekö mun lyönneistä? En tiedä. Tää ei saa kirkkoa mut. Siis hattukin oli liikaa. Et me pitäis kaikille saada sit vaan ne warpaintit. Mulla jonkin verran, mä pystyn taustamaan. Me hakattiin niitä. Löysin niitä kyllä. Onks kenää tätä puuta? Miks sä keppeen vai ihan puuta? Ei kai, mulla on kyllä kirves, niin voi käydä hakeen.
katosko se? Joo, se jumahti niin. Jumittu tohon... Pelota katos. Se vaan jotenkin... Se ainakin jumitti tossa noin niinku... se on tuo ylhäällä. Se spamnas tonne ylös. Okei, elikkä ylös vaan. Kyllä se varmaan... Mä voisin ampua näin. Okei, mitä tapahtu? Toi glitsas tonne ylös toi. Mä ammun sen. Niin, et selatakin glitsas. Okei. Ottakaa mä ammun nää 100 nuolta siihen ekaan. Auttuuko se, että me heitettiin noi armorit vittuun? Joo. Ja siis tai se... Ramille autta, koska Ramilla on se vuorme. Nyt sillä on neljäsosa enää hikoja ei ole. Eks Flippenillä on? Mä olen kuollut tähän. Niin sä kuole. Ei, mä kuolen. Vittu! En kuollu ees. Onks se Flippenillä peintti? Nyt se on takaisin... Joo, nyt se tuli alas. Jee, mä sain sen alas. Nyt se on täällä alhaalla takaisin. Pääsekosin. Laitoin armorini kyllä takaisin. Miks? Sä olit niin inspiroivan näkönen. Mä... Niin, kun teilläkin on nuditi. Mä varoin ihan tissi paljana täällä. Niin. Haluuks sä ja kuinka paljon sensurisoida YouTube-video? Mä en mä oo sensuroinut yhtään näitä. Edes sun juttuja. Hyvä. Ja nyt se kuoli. Noniin! Jees! No niin, Rami, ota siitä ne tavarat. Mä otan tän Brand of the Rhinon. Ja kuka halus rahaa? Tai siis hampaita. Mut ei tullu kyllä kuolemia tossa operaatiossa äsken. Ei tullu. Se taktiikka toimii yllättävän hyvin. Lyödään vaan paljon. Tähän alkaa damakea. Joo. Joo. Nyt varmaan tulee sit semmonen, että pitää väistellä aika paljon. Parasta väistellä, ei voi tankata nyt. Tässä voi jopa kuollakin. Tässä voi kuolla, tässä on ihan oikein. Ai niin joo, petrolli olisi ihan hyvä idea. Ai niin joo. Joo, niin, mihin me laitetaan petrolli? Mä pistin tässä tohon viereen. Onks teillä ylimääräistä mulla? Mulla on 3. Mulla on kanssa ylimääräisiä. Tai mulla olisi 2 ylimääräistä. Annaks sä? Joo. Mä troppaan, odotan nyt. Siitä. Sain 2. Sait nyt 2, et voi mitään. Koita olla kuolematta tässä petrolia lähellä, ettei sitten spawnata ja kuolla saman tien uudestaan. Joo. It's a price we are going to have to take. Alright, mä oon valmiina pistämään sen... Yes. ...mömmön tohon noin. Nyt hei, tota noin niin... Ready? Sotatanssi vaan aika. Noniin, mä oon ready. Miks teillä on punaiset? Noniin, nyt alkaa. Oh shit, se on siinä. Mä väistäkää sitten se. Varmaan bleedaa aika pahasti. Tää on isot munat. Varokaa. Kissapeto. Huomu sitten takapuoleen. No tää menee nopee. Kumma juttu. Mut älkää ottako osumaan sitä. Tähän menee huomattavasti näpsäkä. Joo. Koska se ei ole sarvikuono. Mm. Me jopa ja tehdään. Nyt meillä on oikeat varusteet mukana. Niin, tai meillä ei ole varusteita. Onhan meillä. Sotamaalauksia. No joo. Ja siinä. Yes. Mä annan talteen ne jutut. Mä annan sen ihan perustota heinää, mitä on kerännyt. Ja kokeile siemeniä. Siemenet ja niinku kaarna on yksi, mistä hän tykkää. Se hevonen syö kaarnaa. Joo, kaarnaa. Sitten ne syö... No... Ne syö noita leveling agentteja ja hopseja. Ja sitten... Tollasta... Mikä se oli joku... Wolfberry. Okei, eli... Sehän käy niitten vatsassa. Niin, hevoset on ihan kännissä. Hmm. Joo, eli teidän täytyy tulla nyt molempien niin kuin
tänne länteenpäin ja sitten kääntää pohjoiseen ja vältellä näitä epäkuolta. Mä en viittisi hirveästi tässä. Mulla on enemmänkin toi metsän olentojen kanssa ongelmia. Joo, no, täällä on, mihin te tuutte, niin täällä on epäkuolleita, että ei oikein voi pitää taukoa tässä. Eikö mä tulla sen mulla ammu? Näis oikein se suuntaan kai. Joo, täällä on vilkkuvia epäkuolleita. Te ammutaan. Joo, tiedetään. Bandiitti tulee täältä hevosella. Joo, täällä on bandiittileirikin. Aika hyvin. The Dirtswood. Missä te ootte? Ootteko se tuon leirin lähellä? Missä te ootte? Mä kielin tätä ihan vasemmalta tonne. Mä oon tässä missään mammutin kohta. No, Rami taistelemassa. Joo. Mä oon tässä ihan mammuttimerkin kohdalla tyylillä. Joo, mä oon tässä taistelevan Ramin lähellä. No, mulla on tässä vähän tekemistä juuri. Joo. Mäkin voisin tulla auttelemaan. Jaa, tässä on joku kuollu. Täällä on hyvin paljon rautakiviä. Joo. Täällä siis ne meteoriithan oli tästä näin. Eikä nyt lähettäis niinku koilliseen päin. Ah, okei. Okay. Mun pitää tulla teidän luokse sinne. No, joo. Se vähän niinku idea. Mä luulin toi... Joo, tossa on tommonen niinku asutuskeskusta ja sitten on niinku noita epäkuolleita ympärissä. Hauskaa se, hauskaa se. Vähän sivusta teitä. Tääkin pitäis vähän riehua sitten. Mm. Ai saatana, pitää vähän korjata asento. Paljon on tutkittavaa. On kyllä. Okei, mä annan olla teidän luona pikkuhiljaa. Ja tänne kyllä tultiin aika haipakkaan. Tää on jälkikäteen tähän tehty, että alun perinhan tässä ei ollut, siinä meni monta vuotta, että saivat ratsut tähän peliin. Joo, tossa on karhu. Joo. Joo. Ei oo ihan niinku Red Dead 2. Ei. No, karhut oli siinä onneksi vaarallisia. Se ei ollut niinku... Siinä on mammutti edes. Joo. Onks ne vihasia? Joo. Very cold. Warming up. Joo, tuolla on susi teidän perässä. Joo, tiedän. Täällä on sotatanner menossa. Joo. Mm. Mä tästä lähtee ylittymään. Joo. Ah. Joo. Ei kannata jäädä ihmettelemään. Haamu kuuluu. Se on varmaan järven, jäätyneen järven pohjassa. Kaikki yrittää tappaa sitä. Jaa, täällä on mustaa jäätä. Löytykö? Tai onks toi mustaa? Kyllä tätä löytyy. Jotain kristalleja tossa on. Mäpäs tarkistan. Me ollaan täällä pulmissa. Että... Mä oon tohtorin kanssa. Eläkö me luuttailee? Niin. Mä en kyllä jää tähän. Me ei nyt jäädä tähän näin tappelemaan. Just te... Niin. Joo, se on vaan aissia. Niin. Kyllä me keritään luuttaa näitä. Täällä on kato jättiläisiä. Täällä on vähän kaikkea kivaa.
Joo. Tuolla on kiva toi tommonen... Rocknose. Patsas tuolla ylhäällä. Mikä vitun leijona toi oli? Ah, sapelihammastiikeri, okei. Okay. Joo. Oho. Kelläs on syötti? Ei oo mulla, mä en osta. Joo, se löytyy. Missäs päin te ootte? No, me ollaan menty eteenpäin. Mä tuun... Katsotaan taaksepäin. Joo, tänne, tulkaa vaan tänne. Mä joo. Jaa, nytten otettiin pois. Ui, saakeli! Joo, ei voi jäädä tähän nyt. Nyt lähtee. Nää sapelihammastiikerit tulee kai äräkkäistä. Joo. Slopes, joo. Tuleeko heppo mihin mukana? Mennään? Joo. Nyt etitään vai... Very cold! Joo, mulla on jättiläinen perässä. Okei. Okay. Missä kohtaa tässä? Mä oon tulossa teitä kohti kyllä, juosten. Joo, nyt se jättiläinen. Ei kun tuo tulee kun toinen. Kato, se hyönä on tossa. Ah, onkin. Tästä joo, tänne ei kyllä hirveesti kuulta tulla hevosilla. Suoraan pohjoiseen. Tästä suoraan pohjoiseen. Sapelihammastiikeri hyönä tappelee. Missä mä olen? Sä oot siellä, missä sä olet. Joo, mä löysin selatan. Noniin. Nyt mä löysin. Nyt jos mä saisin... Pääsisin hevosille. Noin. Okei, tuliko tappelu? Joo, nyt taisi löytyä mustaa jäätä täältä. Elikkäs... Sytytään valon täällä. Elikkä harjanteen toisella puolella alkaa olla niinku tämmönen jäinen temppeli, niin jostain tästä edestä pitäisi löytyä. Majumissa, miksi majumissa? Au. Löysin sen kiven. Ei! Löysin sen kiven. Your follower leveled up. Joo. Löysin ton Jeppalsakin kiven. Pärjättekö te? Mä löysin Ramin. Hetkinen. Missä? Tää peli sanoi, että mulla on kylmä, mutta mä en oo syönyt hetkeen mitään. Pelkkä kylmä on ihan ok siis. Mulla on verikollut tällä hetkellä. Mihin sä oot menossa oikein? Mä katon tosta tota mustaa jäätä vähän. Niin siis... Joo. Rami muuten. Joo. Mä sain Ropeconin sunnuntaille pöydän. Hyvä homma. Tota noin niin... Black Ice-sia mukaan vähän. Ei, noin. Yes. Hienoa. Noin. Hyvä homma. Elikkä Antsu, kelläs on toi... Se niinku syötti? Joo. Niin. Tässä minun luonani on nyt. Soidun luona on se. Kenellä oli syötti? Mihin me laitetaan hevoset? Kellä on syötti? Ei. Ei? Ei. Eikö sä Antsu sanonut, että sä ostit syötin? Mä saan saada mennä ostamaan. Mä luulen, että sulla et oli sitten, kun Rami sanoi, että sillä on. Niin, mä sanoin, että mulla on kaksi. Mulla on ollut molemmat nyt käytetty. Perseen niin. No, ehkä me voidaan teleporttailla pikkasesti, kun me ollaan kerätä. Pystytäänkö me teleporttaa nyt, kun me ollaan käyty tässä paikassa? Tuu tässä nuotiala, se ei ole muut päästä. Niin, se voisi olla. No niin, oletteko valmiina? Valmiinanne. Joo. Otakaa, missä te olette? Mä tuun teidän kanssa. Tossa on jonkun hevonen laud. Joo, se on mun. Pitäisikö no pistää se turpa? Eikö se ollut se turpa? Niin se on tullut taas perässä. Joo, sun pitää laittaa se followeri pois. Naku katsotaan. Stand guard. Naku ratsasta. Nää vois kyllä laittaa itseasiassa vähän kauemmaksi. Pistän tähän. Yritetään vaan ohjata tänne päin tota seiniä. Joo. Ei kirjoiteta sitä hirveen kauas. Noniin, se on paikalla.
Okei, eli nyt pitäis silmiä. Very cold. Okei, ready? Yes. Mitä mulle? Go. Oota, mulla... Ei me. Ei oo tilaa vaan. Nyt tulee. On. Joo, nyt tulee. Okei, se on mun perässä. Takaisin, karvanorsu. Se on vähän... Mikä se pari? No, kyllä se lujaa damakee jossain. Joo. Mä kuolin samantien. Okei, mun täytyy taas... Se on vähän paha, kun se on tuolla ylämäessä, niin tota... Hitboxi on vetoinen. Kuhan tänne sieltä. Mä yritän houkutella sitä vähän alemmas. Joo, hyvä idea. Oliks Ant sulle tota... ylimääräisiä maaleja? On. Varokaa. Eli kun se nousee takajaloilleen, niin se... tammer tönmisee. Okei. Okay. Kuopii, niin se lähtee syöksymään. Okei, toi. Sit se meni väärään suuntaan vai? Se olisi jo hetken paikallaan tässä. Okei, hyvin menee. Auts. Mutta menkööt. Joo, tähän ei toimi se taktiikka, että ei oo dramatia. Joo. Kuplarooli tohon, kun se heittää tommosia, niin... Mä en tuntunut osumaan siihen kertaakaan. Jee, yeah, ja nyt se kaatuu alas. Ja vaatteet. Joo. Vaatteet on ihan... Kuoliks mä vai... Okay, joo, siis mulla on Brand of the Mammoth. Yes. Mulla on ne kaksi muuta brändiä. Mahtavaa. Yes.